Markus taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä. Nyt ei olla Ylläksellä, vaan ollaan taas Pahakurussa. Ja Rami lähti minulle matkaan tänne. Että vuosi sitten oltiin Ramin kanssa tuolla sateessa kastumassa Ylläksellä. Ja nyt keli on aika paljon parempi. Että toivotaan, että nyt ei kastuta. Nyt ei sateuhkaa oo. Ei. Mulla on se lukitus aina. Joo, me on välillä käyttänyt Aina päällä. Niin. Se on silleen hyvä, se sitten muistuu aina ottaa tuo puhelinmatkaa. No totta niin, joo. Sitten samalla se piirtää sitten lenkiin ja Kyllä. tekee nuo datat sitten kaiken. Ja muisto retkestä. Onkohan nämä kaikki pyöräilijöitä, kun on noin paljon autoja? Ei, kyllä täällä on varmasti iso osa on kävelijöitä. Niin, vähän lyhyemmän pätkän kävelee. Niin, ja siis eihän toi 20 kilometriä, jos tekee tämmöisen päiväretken, niin ole mikään paha kävellenkään. Tai sitten jos kävelee vaikka sinne Pahakuruun vain ja takaisin. Niin. Ja sittenhän moni tuntuu menevän tuohon ihan Hietajärvelle vain. Ennenkin ollut silleen, että on ollut melkein täys parkkipaikka, mutta ei ole montaa fillaria tullut vastaan, mutta on se kävelijöitä ollut. Että. On tämä vain sortsikelit Lapissa ja mikä meillä on syyskuun, onko se 8. päivä? 8. päivä menossa, niin kyllä tämä vain on omituista. Liekö tämä nyt sitä ilmastonmuutosta vai sattumaa? Viime vuonna oli samanlainen keli silloin. Joo, se kyllä tässä nyt on ollut pidemmän aikaa niitä lämpimiä on ollut kyllä syyskuullekin osunut, mutta eihän tämmösiä, jos mietitään joku 30 vuotta sitten, niin heinäkuussa oli täällä ne tämmösetkin. Tääkin on yllättävän pitkä tää pätkä, mikä tässä näin on, sitten kun silloin kun kumi oli puhki ja taluttelin, niin kyllä se tuntuu aika paljon pidemmältä. sitä jotenkin ajattelin, kun tuli tuolta Tunturi-Ylängön sinne reunalle, että nyt ei ole enää pitkä matka, mutta oli siinä vielä aika pitkä matka, kun sitten kun vielä piti pimeässä tulla, niin oli sen onneksi pyörässä valot. Niin. Joo, ihan hyvä, että otin sitten ne pitkät housut pois päältä, on meinaan aika, joo. Ehdottomasti aika lämmin. Tässä vaiheessa oikea ratkaisu. Niitä voi laittaa sitten päälle, jos tulee kylmä. Sulla kun on kapeammat renkaat, niin tuosta kannattaa pitää silmät auki tuossa sillalla. Se vähän isompia koloja. Pitääkö sulla tuo sähkömoottori mitään ääntä, kun mullahan tää pitää tämmöstä ulinnaa vähän niin. Joo, kyllähän se ulisee. Joo. Täällä on. Mä ajattelin se on sähköautossa. Että. No niin, kyllä. Mä ajattelin, että onko niissä eroja sitten, että onko minkä valmistajan moottori. moottori. No siis mulla on sama valmistaja. Niin on sulla nyt jo, se edellinen ei tainnut olla. Edellinen ei ollut samanlaista ääntä, se piti, ei siinä ollut eroa. Bossin moottori. Kyllä. Joo, halusin tuolla isomman akun, niin joo. Se on varmaan sama akku kuin tässäkin. Joo, tuo 7,5. Vaikka eihän se 630-kään montaa kertaa loppunut, mutta niin. Useamman kerran kuitenkin. Mutta eihän siitä mitään haittaa ole ainakaan tuommoisesta lisäkapasiteetista. Ei sitä haittaa ole, joo. Ja sitten se, että nyt tällainen on vielä kovilla pakkasilla päässyt ajamaan, mutta se Shimano on semmonen, että se on vähän niinku ominaisuus siinä, että kovalla pakkasella, niin jos se akku kun on kylmä ja sitten alkaa olla niinku kapasiteettia vähemmän, niin jos laittaa täyden avustuksen, niin jos se pystyy antamaan sitä, mitä se niinku täysavutus olisi, niin silloin se sitten menee vikatilaan ja sammuu kokonaan ja se ei sitten käynnisty ennen kuin vasta seuraavan latauksen jälkeen. Ja mulla on silleen, että 40% ollut jäljellä ja yhtäkkiä loppunut virta. Semmonen legenda kulkee, että Boschilla se kuulemma vähentäisi automaattisesti sitä kylmällä säällä sitä tehoa, minkä se niinku antaa ulos, että se ei sitten niinku antaisi vaan sen, minkä se pystyy, eikä yritä enempää, mutta en tiedä pitääkö paikkaansa, että
en ole löytänyt mistään virallista materiaalia aiheesta. Mutta senpähän nyt näkee ensi talvena sitten, että tuleeko niitä semmoisia, että yhtäkkiä loppuu tehot. Sitten se, mikä on mielenkiintoista nähdä, että miten tässä toi käynnistys toimii, kun siinä Shimanossahan on se erillinen käynnistysnappi. Ja siinä on joku kondensaattori, että siinä tulee sitten niin kuin oma virta. Niin kovalla pakkasella, niin vaikka akku olisi täynnä, mutta jos ei siinä ole virtaa siinä napissa, niin se ei käynnistä. Joo. Sitten on pitänyt työntää pyörää taaksepäin, että on saanut Se on käyntiin. vähän kuin autoavaimen paristo, että Joo. se ei ole virta, niin ei lähde. Mutta eihän ne ole ongelmia, jos tiedostaa ne, että kovalla pakkasella siinä ei sitten suurinta avustusta pitänyt laittaa päälle ja käyntiin kun lähtee silleen, että työntää taaksepäin, niin ei siinä mitään. Tässä joskus katsoo, että miten syvä toi on tuo Hietajärvi, kun molemmilta puolilta tippuu aika jyrkkään tämä ranta tonne. Joo. Lupaavalta näyttää ton ruskan suhteen, että täällä ei ollenkaan niin kuivan näköistä kuin Ylläksellä. Että Joo. on kaikissa koivuissa lehdet puussa ja nuo varvutkin niin elävän näköisiä vielä. Että yhtä kurua alas ja sitten, no nyt näkyykin jo ehkä tonne ylös, niin tuolla on kohta sitten aika jyrkkä mäki ylöspäin. Ja täällä on useampi video tullut täältä tehtyä. On tää sen arvoinen paikka, että kannattaa tehdäkin ja kannattaa käydä eri aikoihin. Että nyt jos pääsis kokoileenkin tälle ruskan aikaan, niin olisi kyllä kiva. Että viimeksi jäi se ruskalenkki vähän vajaaksi ja sitten tuli lumet ja se suli ja sitten sen jälkeen olikin kaikki jo ihan ruskeita, kun se ensilumi kun tulee, niin sitten tuppaa mädääntymään kaikki sen alle. Terve! Kävelijää tullut lähinnä vastaan, että se on sopivan mittainen kävelylenkkikin. Parikymppiä ihan jees. Pyöräily on vähän kevyt, mutta ehtiipähän ottaa kuvaa ja katsella maisemia. Jaa, no tästä on jostakin syystä lehdet varissu jo puista. Mä olisin odottanut, että tässä olisi ollut semmonen kaunis ruskapolku, mutta ei vain ollut. Tämä olisi ilman sähköjä, niin aika kova. Jos olisi riittävä alhaiseksi meni vaihteet, niin, tai välitykset sellaiset, että ei paljon pyörä liikahtaisi, niin sit pääsisi, mutta kestäisi siinä sittenkin. Vähän hengästyttää. Jaa, täältä on lehtiä lähtenyt jo puista. Voi voi. Huhhuh. Ei pulssi nouse sähköpyörä. Juu, piti ihan liikunnan puolelle. 167. 167. Mulla ei ollut edes ison avustus päällä. Ei vielä hirveän paljon ole maaruskaa. En tiedä tuleeko. En tiedä. Ei oo kyllä niin komea kuin viime vuonna. Ei oo. Mut sekin on tietysti se, että jos tulisi just sateen jälkeen, niin olisi parempi. No niin. Kuiva ei niin hyvin sitten väriä anna. Se on nyt niinku kovin takana. Näin voi sanoa jo. Joo. Tai en minä tiedä, on sillä välillä semmosia pätkiä, mutta No ei siellä oikein oo. Ei oo tommosia jyrkkiä. joo, ei tommosta. Tuossa pitää jo niinku jossain kohtiin tuntuu, jos veto loppuisi, niin se heittäisi selälle. Joo. Joutuu pitämään koko ajan sen Joo, pitää olla tempon päällä. Että. niin ja tasapainotua sen kanssa, että pitää, mutta ei keulu. Niin. Pitää vähän etupainossa olla kuitenkin, että se Kyllä. toimiiko nämä minun juomasysteemit. Nää toimii hyvin. Jaa, jatketaan. Jatketaan. Noin.
Eli minun mielestä tää on kivampi ajaa. Tai se riippuu mistä tykkää, mutta jos tykkää maisemista, niin ajaa tälleen vastapäivään. Myötäpäivään, niin tulee koko ajan semmonen olo, että pitää katsella vähän taaksepäin. Vaikka tässä nyt just jää noi Pallastunturin niin huiput tonne vähän niinku selän taakse, mutta ei ne näy kuin tuolta ylhäältä sitten vasta. Voi pysähtyä, jos siltä tuntuu. Täällä on kiveet ottanut liikettä. Oi. Edelleen aika vähän aikaa siitä visaudenhampaan poistosta, niin huomaa nyt, että ne hermo kipuiski tonne alaleukaan. Tai ehkä se tosta, kun verenkierto tasaantuu ja paine, niin alkaa hellittää. Joo, ei ole kyllä niin komean näköinen tää ruska täällä nyt tänä vuonna kuin viimeksi. Ja noi lehdet sen sijaan, että ne on semmosia kullanvärisiä, niin ne on enempi ruskeita noissa vaivaiskoivuissa vai mitä varpuja lienevät. Jännä nyt taas tämmönen usvanen tää. Se näytti niinku siinä tuolla kun lähettiin, että olisi aivan sinistä, mutta se muuttui. Jotain utua siellä näkyy. Vähän molemmin puolin tonne. Joo. Näitä kun olisi enemmän näitä tämmösiä punaisia. Ne on komean näköisiä kun niitä on. On niitä, jos olisi isolla alalla. Joo, toivottavasti osuu kohdalle. On meillä kuivaa tämä. Täällähän yleensäkin alat kastuu kun tänne tulee. Niin. Ja melkein syttyisi maastopalo, jos tyrkkäisi tulitikun. Joo, aivan kuivaa. Ei näillä kengillä yleensä täällä voi kulkea. Sillä se vaan vähän täällä tuuli käypi koko ajan. Se on ihan katsoin kanssa, että droneen mukaan täytyy katsoa minkä verran sitä uskaltaa lennättää. Niin, ja lähtee myötätuuleen menemään. Kyllä se aika kovaa pystyy panemaan vastaan, mutta joo. Sitten ei välttämättä tule niin semmoista tasasta. Niin. Kyllä tää on näistä tämmöisistä helposti saavutettavista pyöräreiteistä, niin kyllä täällä on niinku ehdottomasti komeimmat maisemat, että ei ole muilla reiteillä tämmösiä. Ootas mä lyykkäsen. Laitetaan tuo drone ilmaan, että. No niin. Täällä ei ole vaara, että jää puuhun kiinni. Ei kovin suurta, ja jos jää, niin sen pystyy kiipeämään. Ei tää ravistelee. Haasteellisempia ja näitä alamäkiä yhdellä kädellä. Tai silleen, että kun toinella pystyy vaan jarruttamaan. Ihan varmasti. On vähän haasteellista ajella yhdellä kädellä kiinni pitäen ja sit sille, että pitää toisella kädellä kiinni droneen ohjaimesta näillä poluilla. Vaikka ei nyt oo isoa kiveä, niin aina sen verran heittää tommonen, että jos ei ole molemmat kädet kiinni tangossa, niin lähtee menemään vähän mihin sattuu. Että Rami nyt joutuu tuolla vähän oottelemaan, kun mä jään aika lailla jälkeen. Minä sitä otin mukiin tuossa. Otitko? Otin. No just sitä ei saatu kuvaa. No sitä se pitää ehdottomasti pyyhkiä pois. Silleen vaan kato tuossa mutkassa, niin etujarrulle ehkä meni, niin se heitti. Joo. Onneksi se Ei tullut mitään. vähän
Joo. mustelmia, mutta ei. No onneksi se pahemmin. Eikä särkynyt puhelin. Niin. Eikä pyörä. No pyörää ei tullut ehkä tuohon ohjaustanko vääntyi vähän, mutta Joo. se tuppi meni tosta No vähän. luitahan saa aina uusia ja nahkaa. Joo, vai niin miten tässä. se meni? Se on totta. Tämä on ihan mukava tää tämmönen pikkutuulinen, ei ole niin kuuma. Kyllä. Tankoita on ihan suoraan tullut, mutta ei haittaa. Ja tuo sähköä ottaa sen verran, että jos tulee vastatuuli, niin ei se ole niin kamala. Niin. Huomattavasti mukavampi on lumihankkeen kaatua. No on. Kyllä se talvipyöräily se on siinä puolensa. On. Mutta talvella kyllä tulee kaaduttua paljon useammin, mutta ehkä sitä ottaa sit silleen myöskin niinku, ei varo niin paljon. Niin tänne oikealle on joku Niin siellä on joku, sijoskuru, eli tuoko se oli mitä se tarkoitti? sehän se taisi olla. Tuossa ainakin lukee 5 Niin. No 5 kilometriä, käydäänkö edestakainen siellä? Näkis, että millaista on. Ei tarvii sitä 5 kilometriä mennä, mutta Mitä? voi sitä katsoa lyhyemmänkin pätkän. Niin, sitä edestakainen se pitää olla, jos sinne menee, että johonkin, jostain takaisin. Niin. No mennään tuohon mäen alle ja tullaan takaisin. No käydään vähän katsomassa. Niin, näkee vähän, että on mennään sen näköistä, että tuossa voisi joku tuossa kurussa olla jotakin maisemata. Ja tuosta sitten kääntyä vasemmalle, jos olisi mennyt tuota pahakulkulenkkiä, mutta nyt kumpikaan ei ole täällä käyty koskaan ajamassa, niin käydään vähän katsomassa, että miltä näyttää. Oho! Meni pitkos hetkellisesti aika kapeaksi. Aika kivistä on. Ja niin, se on tuonne toisenkin suuntaan. Täältähän pääsee kanssa sitten ympäri. Mutta en nyt just en muista, että mihin kohtaan se tuonne tulee. Tää onkin näitä ojia nyt sitten useampi. Sehän teki ihan kunnon silta. Se on aina kiva. Mukavampia kuin noi pitkokset, mutta nyt on niin kuivaa, että voi ohittaa noi pitkokset. Jaha, tää tästä enää niinku haarautuu. Haarautuuko tämä 2 reitille? No niin näyttää tekevä. Katsotaan miten nää menee. Ketomella. Niitä menee ketomellaan tästä, joo. Ja sitten tappuri. Tässähän on tietysti sellainenkin vaihtoehto, että siis ketomellahan tulee siis sen tien varteen, missä me oltiin. Niin. Että jos me halutaan mennä uudenlainen lenkki, niin mennä täältä tää tonne ja... Minkälaista lienee sitten tämä pätkä? No sehän selviää. Se selviää tietysti. Me ovat pääseekö siitä pyörällä? No kun mun mielestä Ootapa nyt. Kumman kautta ne meni, sijoskuru vai tappuri? Mä yhden videon katoin, että ne oli tullut tuolta ketomellasta ja... Joo. Mä en tiedä, meneekö sijoiskurusta tuonne ketomellaan kanssa sitten polku vaiko eikö? No mennään hetken matkaan, niin tostahan se alkaa näkemään, että Niin. miltä se näyttää. Me nyt vielä pitkälle olla tultu. Ei ole. Pahakuru on tästä 7 tuonne päin. Joo. Lyhyempi matka tätä kauttaan kiertää autolle kuin Niin kyllä. kiinnostais mennä katsomaan. No käy vaan katsomassa, samapa se. On tästä ainakin joku muu ajanut pyörällä. Siinä on mennään sitten sekin, että jos tässä tämä osoittautuu hyväksi, niin sitten saa uuden pidemmän renkin, mitä voi ajella. Kyllä. Mut mistä se lähti sieltä, kun autolla oltiin, niin tämä lenkki? Siellä ei näkynyt mitään haarautuvaa siellä. Ei se siitä lähde, kun se lähtee mun mielestä sitten niinku... Mä luulen, että se lähtee varmaan sen joen toiselta puolelta, en ole kyllä ihan varma. Nyt tää kyllä menee vain tonne... En tiedä, se menee kyllä nyt vain tonne noin niinku alaspäin ja... Niin menee jo. Tuo on se hettäpallas sitten tuo mikä... joo. Ja melko kivinen polku. On kieltämättä on. Tämä ei tästä varmaan paljon parane. Joo, lähde vaan menee. Joo. Aikamoinen tuuli. Oh. On tuonne Pahakurun suuntaan vastatuuli. Joo. Silleen tämä tuntuu mukavalta tänne päin. Ja katsotaan nyt, että kuinka kivistä tää on. Aika kivikkoista kyllä. Oh. Viittikö tänne lähteä? No, katsotaan tuosta, minkälaisena toi jatkuu tuosta. On tämä aika paljon kapeampi. Oh.
En näe pahaa kuru vain. Niin. Joo, Käy tuolla sitten joskus. aika pitkiä pitkospuita näköjään. Joo, niin on. Tuolla välissä. Joo. Ihan hienon Tää näköistä. on enempi niinku ehkä patikka tuota. Kyllä. Kyllä, tästä voi mennä. Menee toisen kerran. Nää sitä mitä. Sieltä mistä suunniteltiin. Nyt ei tee nyt mieli tommoseen. Mä tiedä yhtään, että paraneeko se vai aika huononeeko tuosta eteenpäin. Tuon tietää minkälaista tuo on tuonne päin. Kivikkoahan se on tuollakin, mutta ei niin pahasti. Mielenkiintoista nähdä tuolta Pahakurua, onko siellä märkää. Joka kerta on ollut erittäin märkää, niin se tarkoittaa sitä, jos siellä on märkää, niin siellä saattaisi olla ruskaakin. No oli varmaan sieltä, tai mistä liet tulossa tuo nuorisoporukka, että olisiko jopa Hetasta asti. Todennäköisesti. Se on se. Sehän on se ensimmäinen tämmönen, jos kettä vaeltamaan aloittaa, niin tämmönen kunnon vaellus. Niin, testiä, että pystyy. Sehän on siitä kiva, että tässähän ei eksymään pääse. No ei kyllä. Näkyy 10 kilometriä polku eteenpäin, jos ei satu sumu olemaan. Ei sittenkään pääse eksy. Tuossa oli muistaakseni aika hankala pätkä tuo Kivikkoinen ylämäki tuossa. Joo, se tultiin toiseen suuntaan, niin ei se kauhean, kyllä se yllättävän kovaa pystyy ajamaan. Että. No on vähän vettä. Ei ole paljon mitään. Aivan kuivaa. Täälläkin tää maasto. Olihan tässä jotakin kiviäkin. Alamäkeen ei vaan niin tuntunut. Juhannuksena tuolla Kurussa oli vielä lunta. Ei ole enää syyskuussa. Ei mene kauan, että siellä taas on. Tuossa saattaa keväällä tulla vettä aika paljon. Joo! No nyt tuulee. Ihan oikeesti tuulee, kun tullaan tänne kohti tunturihuippua. Tämmöstä jos olisi koko aika, niin saattaisi tehdä mieli laittaa pitkiä housuja ja takkia, mutta takkihan jäi sinne autoon nyt. Sitä ei tarvitse nyt laittaa, että housut on sentään repussa. Kiitoksia. Moi moi. On vain komean näköistä. Alkoi tuulemaan. Joo, tuulemaan alkoi. Huomaa, kun tuolta vastaan tulee. Tuolla oli myötätuuli välillä tuntui. Silloin kun oli alamäki, niin ei olisi välttämättä edes tarvinnut. Kyllä. Huomaan toi viisauden hammas, tai 2 pois, mutta toi alimmainen vihottelee vieläkin. Ai vieläkin? No siitä se 1,5 viikkoa, niin huomaa se, että kun tuossa ylämäessä aina, kun enempi tulee verenpaine nousee, kun niin se polkee. rupeaa sykkimään. Joo, ja siis se tuntuu kaikissa hampaissa se hermoon ottaa. Kyllä. No, mutta ei oikein uskaltanut ottaa semmosia kipulääkkeitä, mitkä vie kivun pois, kun tasapaino menee samalla. Ai se vaikuttaa siihen. Joo, mulla on sellainen, kun mulla ei kaikki toimi, niin ne mitkä toimii, niin, niin ne on sit semmosia, että mieluummin on jossakin kaiden lähellä. No niin, kyllä. No ei tää ei oo paras harrastus silloin. Ei siihen oo. Kyllä, ja nythän tässä nyt tää pahin kivikko on nyt ohi, että tässä jonkun verran vielä kiveä on, mutta ei nyt niinku mitenkään älyttömästi. Ei ollut ehkä se paras reitti toi, mutta se oli jonkunlainen reitti se. Joo, kyllä täällä siis maastopyörä ihan kannattaa olla, että gravel-pyörällä aika töyssystä olisi tämmönen tai jollakin hybridillä, niin tuntuisi, että osaat irtoa. Näitten lampien rannoilta on ottanut kuvia, ei tarvitse ottaa nytte. Ei ole vettä. Tuossa on lampi ja tuolla on lampi. Ei ole vettä ollenkaan.
Nyt on kyllä jännä, että onko siellä siitä Pahakurusta eteenpäin, kun kertaakaan en ole mennyt niin, ettekö siinä olisi paljon vettä. Siitä nyt ei jos väliksi, vaikka ei oiskaan. Ei haittaisi, vaikka ei olisikaan. Kyllä se pystyn elämään ilman sitä. No niin, nythän tämä vaihtui sitten taas tämmöiseksi sorapätkäksi. Tosin tätä ei ole mitenkään kauhean pitkästi, mutta mukava se on välillä mennä tämmöistä kivetöntäkin. Voi katsoa, jos Pahakurussa löisi jo pitkät housut jalkaan. Aurinko kun meni pilveen, niin tämä muuttui viileämmäksi tämä keli. Ei ole enää semmonen, että hiki virtaa ja saattaisi voida ottaa lippalakin tuolta välistä pois. Se ei ole lämmittämässä, vaan se on vähentämässä hien virtausta. Op. Nyt on liian isolla vaihteella. Tässäkään työnteen niin ei tule vahinko. Joo. Mutta täällä on punaisempaa tää maa. Joo, vähän on punaisempaa. Pikkasen koskeampi täällä, niin se vähän auttaa. Ei se voi siellä kovin laajasti täälläkään tämä. Voi harmi, tänä vuonna ei nyt oo semmoista kunnollista ruskaa. No ei se mitään, tässä nyt semmosia työreissuja osuu tähän ruskalle, että ei niin paljon harmita. Hop. Kun alkaa katselemaan maisemia, niin ei sitten huomaa, että tulee iso kivi eteen. No niin. Nyt on niin kuivaa, että voi ajaa pitkospuitten vieressä. Hei, täällä on vettä. Niin, tässä pitää päästä pitkoksille. Jossakin sentään vielä vettä on jäljellä. On siinä vähän tossa. Onko noin poroja? Poroja taitaa Kyllä tulla. taitaa olla tuolla kauempaa. Joku ihan valkoinen. Joo. Vähän se pilpe meni. Niin se teki. Mä sanoin, että saattaa joutua laittamaan vielä ne pitkät housut jalkaan. Niin, ei se Mutta nyt ei se taas tuule niin paljon, niin heti helpotti. No se kun tuolta taas kääntyy Pahakurusta, niin se on myötätuuli. Niin onkin, ja sit se on metsäsempää. Ei mitään hätää. Soittelen sen verran kaukaa, että on aikaa. Nyt on vähän maastossa väriä. Aika kivikkoinen pätkä on tuo. On tuo, mutta sitten tostahan sitä kivikkoa sitten ei enää paljon ottaa toiseen suuntaan. Alkaa meikäläisen taidolle olla jo ihan rajoilla. Se muuten varmaan on ero tossa. Tällä voi vetää vähän huolettomammin. Ehkä, joo. Minä yritän kierrellä noita kiviä. Kyllä minäkin vähän, mutta nyt se sitten meni. Äsken just kun tuli, niin osui hienosti aurinko tähän, mutta Niin tuo paisto, mutta nyt ei. on Pahakuru tossa. Ei, kun se on tossa ja sitten siitä ei ole enää kauhean pitkä matka sitten Hannukuruunkaan. Että Täällä on aika punaista tässä. on tosta kun niin ja se kohta sieltä vähän aurinko pilkistää, niin se värjää tämän. Tossa on kyllä komean väri. Tämmöstä kun se olisi ollut koko... Niin koko tämä. Siihen olisi kyllä sokeutunut jo sitten. Niin, en tiedä. Tarpeeksi kun etsii, niin kyllä sitä ruskaakin löytyy. No niin, nyt alkoi tulla. Nyt tulee. Tulee kyllä hienoa väriä kyllä nyt. On komeita. On kyllä. Ei voi muuta sanoa. Ja kyllä tuo on hurja, miten tuo auringonvalon vaikutus on tähän väriin. Kyllä se vaikuttaa. Se on ihan mieletön. Se on semmoista haaleita, kun ei ole aurinkoa. Joo. Semmoista niinku... Pihlajat ei ole vielä mennyt ruskoon, niin se on vastaan niin kuin marjat siellä.
Nämä oli oli, tommonen ruosteisen värinen. niin on, viime syksynä tää oli kauniin värinen tämä Joo, eikä koko mä kuru. nyt ole niinku silleen. Siellä on pudonnut lehdet aika monesta jo. Niin on. Melkein kauniimpia on nämä pihlajat, missä on marjat. Kyllä. Joo, voi. Semmoista se välillä. Semmoista se on. Se on tultava ensi vuoden ruskalle katsomaan. Luonto hoitaa aina vähän eri tavalla. Kyllä, mitä ei se ole aina yhtä ihminen hienoa. ajattelee. Ei. Se on, kato, kun oli liian hyvää kesää niin sanotusti, kun oli kuivaa ja Niin. sitten on vettä, niin tämmöistä se sitten on. Se ottaa jossakin takaisin. Joo, mutta sekin on jännä, että vaikka tuolla noita lätäköitä, niin luulisi, että niin siellä olisi sitä vettä riittävästi, mutta eipä vain oo. Niinpä. Kai ne on sitten niinku siihen sopeutunut siihen määrään, mitä siellä yleensä on. Niin. Joo. No niin, ei kun Eiköhän me jatketa matka matkaa. jatkuu. Nyt nähdään, että onko nämä pollut ensimmäisen kerran minun elämässäni kuivat. On. Ei. Ai niin kuivat niin. Niin. Joo, tässähän oli vettä. Tässä oli vettä. Tässä on niinku aina ollut se 10-20 senttiä vettä. Joo. Niin aivan kuivat polut. No tämä Ei on, tarvitse noita kiertoreittejä mennä. tämä otetaan ilolla vastaan. On joo, ei se emme valita tästä. Saa nähdä miten siinä purossa mikä siellä menee, että kyllähän siinäkin varmasti vettä on, mutta ei varmaan kauhean paljon, kun juhannuksenakaan ei ollut paljon. Pallakselle 3,5, mutta siinä saattaa olla joku kohta, mutta joutuu vähän kantamaan fillaria, niin ei lähdetä siinä. Ketomella 9 kilometriä. Se on Ketomella se, mistä me niinku lähettiin, se on siinä niinku, Joo. et jotenkin se siihen tulee se. Mä en kartasta katso, se tulee ilmeisesti jotenkin sitä joen vartta. Tää joskus käydä se ajamassa, että sillähän voisi saada sitten vähän pidemmän lenkin tehtyä sitten. Niin. Ainahan niitä uusia paikkoja kannattaa käydä katsomaan. Joo. Sen jälkeen aina viisaampi, kun kerran käy. Kyllä. Kun tulee lämmin. Se tuo reppu lämmittää selkää. Kyllä lämmittää. Ja sitten aurinko kyllä kanssa. Sitten kun tähän ei osu nyt toi tuuli tai se on enemmän myötätuuli, niin taitaa olla ensimmäinen kerta kun valitaan syyskuussa pyöräillessä kuumuudesta. Jos se on uusi normaali tämä. Tää ei usko, että ensi kuussa tulee lumi. Tai todennäköisesti tulee. Yleensä on tullut tänne lokakuussa lumi. Jos me tullaan siihen Onko joku, purolle kohta. joo, tullaan kohta. Siinä on se alamäki ennen sitä ja se on se vähän kinkkisempi. Se on ollut yleensä kauhean märkä se alamäki, mutta tuskin se on nyt sekään. Niin. Ei näytä siltä. Ei. Tullaan sillalle ja tuolla on sitten kohta puro. Niin on ensimmäinen puro ja missä se on toinen puron tilanne. Toinen puro on aivan kuiva. Hoho. Meiltä puuttuu vesi täältä. Ei täällä ole vettä yhtään. Ei ole semmoisia pieniä lätäköitä. Kun miettii, että viime syksynä mä hypin noita kiviä pitkin yli. Niin. Kyllä. Ja silloin juhannuksena. Juhannuksena, no kyllä tästä meni. Mutta silleen, että pääsi tästä kyllä niinku ihan... Joo. Silloin pääsi niinku noita pitkin tosta kävellen. Mutta tosissaan silloin viime syksynä niin noita isoja pitkin harkoin. Kyllä se näkee, että kuivaa on. On kuivaa. Kyllä se tossa, että kun se puuttuu vesi kokonaan. Tämmönenkin puro on kuivannut. Niin. Se on jo sitten
Ja sitten kun miettii, että kun tästä kun näkee, että silloin kun tässä oikeasti on vettä, niin sehän menee koko levyydeltä, että nyt ollaan niinku puron pohjalla. Kyllä. Niin kun tuosta katsoo tuota penkkaa, niin aika korkealla on käynyt vesi. Kyllä. On kyllä jännää ja täällä ajella näin kuivalla kelillä. Tää on kyllä niinku ihan oudon tuntusta. Kuiva ja kuuma. Mutta kovin on kuihtunutta kaikki. Tää on vähän niinku tämmöstä niinku etelän maitten autiomaa nykyisin, että ei oo enää semmoista kosteeta niin kuin tämä on ollut tapana olla. Toivottavasti tää nyt ei ole pysyvä. Tämähän tietysti voi olla, jos tää ilmastonmuutos tälleen niin kuin etenee tässä näin. Niin että näitä, jos kesät alkaa olemaan aina tämmöisiä kuivia, niin alkaa mennä aika karuksi täälläkin, kun ei enää oikein kasva, kun ei ole sitten vettä riittävästi. Siihen tää nyt kasvukausi on ollut lyhyt, mutta täällä on ollut kosteutta, mutta tänä vuonna ei oikein ole ollut näköjään sitäkään. Ei vain ole pyöriä näkynyt. Ei ole näkynyt kyllä. Ihan on niinku. Siinä oli joku kaveri kun lähettiin, niin joo, mutta se oli varmaan pois tulossa. Kuitenkin kun Ylläksellä kun on, niin siellä kyllä riittää. Siellä riittää pyöriä. Mutta tää on tietysti, vaatii vähän enemmän tulla tänne ja niin ja kuinka moni tietääkään sitten. niin, sekin on tiete. Mut kyllä täällä niinku muilla kerroilla kun on ollut, niin aina on tullut pyöräilijöitä vastaan, mutta joo, en tiedä mistä se tulee se toinen polku sinne. Siis Ketomellahan se oli se, mistä me lähdettiin. Niin vai eikä sielläkään alkupäässä minusta niin siitä parkkipaikan. Tää vois käydä tietysti vähän katsomassa sitä sillan läheltä. Joo. Mun mielestä kartassa siinä on joku polku siinä sillan niinku joen rannassa. Luulisin, että siinä olisi jotain viittoja kuitenkin sitten. Voi sitä kuvitella. Rami, pyöriä alhaalla! Tää on tuuli ylhäällä. Kyllä siellä ihan tuuli, että välillä myötä ja välillä vastatuuli. Mut sillä lailla, että mitä sen kilometrin pätkä oli semmoista, että miettii, että pitäisikö laittaa pitkät housut jalkaan, mutta muuten oli lähinnä niin, että liian kuuma. Joo, mut vettähän siellä ei ole missään. Ruska on niinku aika huono. Se on siellä Pahakurun lähellä, niin siellä on paikoin kunnollista maaruskaa, mutta muuten se on niinku aivan kuivannutta kaikki. Että. No niin, ja nyt sitten takaisin tälle polulle. Tässähän on alkuun näitä vähän tämmöistä pientä kivikkoa. Ja sitten se loppuunkin ihan sitten hiekkatietä. Tämä on kyllä mukava polku. Nyt kun täällä ei ole vähissä nyt tälleen iltapäivän puolella nämä muut kulkijat. Tää ootella vähän. Se on tässäkin pyörässä no ilman paineet pitäisi säätää silleen oikeeksi mulla on aika kovat renkaat, niin se aika paljon hyppyyttää, vaikka tää jousitus onkin, mutta sitten toisaalta voi olla, että meneekö rengasrikon vaara suuremmaksi, jos on liian alhaiset paineet. Kyllähän siinä sitten menee, kun se pääsee menemään niin kuin pohjaan saakka, niin sitten se niin voi vannetta vasten mennä. Mutta sitten tietysti se, että onko se säätänyt noita iskareita kuinka paljon? No niissä on ne paineet, emme ole nyt niitä vähän aikaa. Joo, kun niitähän saa sitten niinku säädettyä kanssa sitä, että kuinka, miten se palauttaa ja niin. Mullahan tää kanssa pomputti. Joo. Ja säädin ton etuiskari, niin sen jälkeen loppu pomputus. Muutit sä sitä painetta vai miten se? Muutin sekä painetta että sitä, että miten se palauttaa. Aha. Sillä on iso vaikutus sillä. Paine vaikuttaa siihen, että kuinka syvään se menee, mutta se kuinka nopeasti se palauttaa, niin vaikuttaa siihen, että miten se pomputtaa tai ei pomputa. Et sitten jos se iskari toimii väärin, niin sehän on sama kuin autossa, että sehän ei toimi iskun paimentimena sitten vaan kimmokkeena. Totta.
Joo, ei ole tullut näitä sillä tavalla. Kyllä näin silloin laitettiin ne paineet, mutta että mistä sitä pystyy säätämään sitä? Siinä toisella puolella pitäisi olla semmonen, mistä pystyy säätämään sitä, kuinka paljon se on se palautus siinä. Joo, no tuo onkin ihan hyvä pointti, pitää perehtyä vähän asiaan. Joo, kannattaa katsoa tuo niskarimallin niin joku opaste, niin näytti olevan ainakin Johannan pyörässä ja mun pyörässä ihan eri lailla ne. Joo. Että pitkukset huonossa kunnossa. Ramilla kun on kapeat renkaat tai kapeammat, niin joutuu vähän katsomaan mistä kohtaa ajaa, että tuon esimerkiksi uppoaisi. Fätillä pääsee melkein mistä vaihteihin. Täällä on iso reikä, minkä tämä rengas tippuu. Joku tuollainen. Kohta se muuttuu kelit niin viileeksi, että pitää alkaa kaivaa jostakin hanskoja esille. Tänään ei ole vielä sellainen päivä, mutta... Nyt löytyi syy pomputtamiselle. Niinkö? Niin. No, Oli kato varmaan autokuljetuksen aikana tuo takaiskari mennyt lukitusasentoon. Se ei ollut päällä olla. no niin, se saattaa Niin kun vaikuttaa. se tuntui että tää ei ole nyt ihan niinku kunnossa. Me nyt Joo. tuo Vivu käänsi toiseen asentoon, niin nythän tää on ihan erilainen. No niin, no joo, kyllä. Kyllä se varmasti vaikuttaa täysjoustossa, Voi minä jos sitä- ei se jousta. Käännellyt niin se on varmaan tuossa, kun tää on nosteltu ja Niin, se on kyllä. johonkin hipsahtanut. No niin, no hyvä, että löytyi syy. Tuolla kun oli noita kivikkopätkiä, niin se tuntui niinku, että mitenkä tää ajoinhan mitään viimeksi, vai tää tuntunut näin pahalta. Niin ja sit kun sulla on niin Kato, kun tää nyt on ihan niinku... Aivan, kyllä. Ja sitten kun sulla on tuo sun rengas, niin kun se on pienempi, niin... Niin ja kovempi vähän. Niin, Niin se vaatii sen jousituksen. niin, se tuntuu ihan eri lailla. Ihan erilaiselta tuntuu. Kyllä. Ja sitten kun se on ylipäätään tehty se pyörä, niin siinä on tarkoitus, että se toimii. Nimenomaan. No, näkyy äkkinäiset on vielä asioilla. Oppia ikää kaikki. Käydään tosta vähän matkaa tonne, toi joki on tossa ihan parisadan metrin päässä. No käydään. Katsotaan, lähteekö siitä joku. Käydään kattoo. Tuossa oli tässä kartat kanssa, niin katsotaan niistä. Niin että- siitähän sen näkee. Missäs me nyt ollaan? Ketomeilla. Katsotaanpas Pallastunturi. Hietajärvi tossa. Niin, Joo. tuolta katon menee tonne. Niin menee. Se menee tuonnempaa sitten. Se menee jostain tuonnempaa. Siellä on joku parkkipaikka. Ellei tossa tuonnempana oo. Siinä joen vieressä mennään on parkkipaikka. No en minä osaa sanoa. Käydäänpä katsomassa tossa. Tuosta mennään lyhyt matka siihen joelle, niin siinä joen vieressä on parkkipaikka, niin siitäpähän se näkyy sitten. Nyt on P-info. 500 metriä. Mitäs tossa lukee? P-ketomella. Mitä lukee tuossa? Siinä lukee P-ketomella, kato tänne. Joo, mutta mä katson mitä tossa lukee. Tunturi, Tunturi Lapin taivaan, Hetta. Eli 7. Eli tosta pääsee ainakin jonnekin. Jonnekin sinne, mutta käydään kattoo tuolta. Joo. Niin me ollaan nyt mentiin tosta yli tosta, meillä on tuolla punainen piste Niin tuolla. on. Niin siitä tuossa äskeisestä tiestä, kun oltaisiin lähdetty, niin siitä olisi lähtenyt toi katkoviiva, niin se meni tonne Tappuriin, mihinkä me oltiin menossa silloin. Joo. Tuossa on se risteys, mistä käännyttiin tonne päin, sitten tultiin näin ja sitten mentiin näin ja Joo. sitten tultiin näin. Eli sieltä pääsisi sitten semmoisen vähän pidemmän. Sehän olisi varmasti aivan hyvä. Saattaisi olla ihan. Aivan hyvä lenkki. Pitääpä seuraavan kerran kun tänne tulee, niin tehdä semmonen. Joo. Saattaa olla vaan vähän haasteellisempi kuin... Voi olla kapeampi ainakin. Se on tuommoinen. Sitä ei ole varmaan erikseen niin kuin pyöräreitiksi merkattu. Niin ei, että on selkeästikin tää on nyt tässä. Mutta sitä sillä saa ajaa kuitenkin, mutta... Niin kyllä, mutta Voi olla enempi- voi olla työtökohtia enemmän. niin saattaa olla ja kapeampi. Mikäs joki tämä nyt oli? Ounasjoki. Ounasjoki, joo. No niin, Tää kato sitten tästä kun lähdetään uimaan, niin Rovaniemellä sitten joo. loppuu ja sitten päätyy Kemijokeen ja sitä kautta merelle. Ihan komeen näköinen joki. Oh. Varmaan keväällä. Lohi ei vaan valitettavasti nouse, kun ne on ne
Niin, voimalat siellä Kemijoessa. joo, niinhän se tahtoo nykyisin olla. Tässä. Eivätkä ole tehneet vieläkään niitä lohiteitä, mitä niiltä on vaadittu 50 vuotta. Niin. Toivotaan, että nyt tämä EU:n ennallistamisasetus pakottaa. Joo, tämmönen oli tämän päivän lenkki ja mukavaa kun jaksoitte katsella ja jos tykkäsitte, niin klikatkaahan tykkää ja kommentoikaa ja jos ette seuraa niin, ja sisältö oli mielenkiintoista, niin kannattaa seurata. Näitä tulee lisää. Sitten vaan pakkaamaan pyöriä taas Ionikkiin. Meni muuten 2 pyörää tonne Ionikin takakonttiin. Että... No niin. Se oli sellainen reissu se. Ihan hyvä. Pienellä haaverilla selvisi, mutta ei mitään iso. Niin ei onneksi. Ois siinä ollut ainekset satuttaa jalkansa tämän. Ois se siinä on. Aina kun tommoseen paikkaan ei tarvi Kyllä. kummonen kaatuminen Ei olla. sitä kun kiveen osuu, niin Ja siinä käy vauhti tietysti yli 0, että siitä voi könähi tälle. niinhän sitä koskaan vauhdissa kaadu. Niin, harvemmin. Se on yleensä, että liian hiljaa. Niin. Laitetaan tuo pois.